touhuna me näyttää aamuisin siltä, kun talossa asusi 8 elämänhallinnan ja halunsa menettänyt alkoholistia. Kysyn, että mistä lähtien yksivuotiaat ovat syöneet vihreitä kuulia? Miksi sinä haluat lähteä jouluna Taimaaseen, joka on aivan mikä ihana paikka? Pitäisikö käyttää sitten jotain vahvempia piristeitä? Tässä olisi suosittu perusmalli. Minä olin miehen. Turvatyynyn toimivat omat polvilumpit ja valittu ajoneuvos. Koulussa sai kaalilaatikko, kaalipuolukka salaattia ja jälkiruoksi puolukka. Lasten ohjelmat ostettiin Puolasta. Liikkuvia vahvinpalaisia kutsuttiin kenguruiksi. Tallennusjärjestelmä oli C-kasetti. Joo, mut itsisäkiksi saa semmoinen tuntaa jo! Naisen mielestä jokainen pukematta jätetty vaatekappa on potentiaalinen virtsarakon tulehdus. Miksi kainalossa on kasvoja? Nainen tuli peiton alla. Vittu et sä! Lauantaisi ottaa yhden oluen ja menee nukkumaan. Neljä stoppi. Itse tutkiskelu